Hei, sinä joululapsen ystävä, tervetuloa kanssamme tänne Etelä-Moldovaan, jossa jaamme nyt koululla paketteja. Olemme tehneet monta lasta erittäin onnelliseksi ja iloiseksi. Lasta, jolla on todella suuri tarve. Kiitos sinulle, joka olet tehnyt tällaisen paketin. Näet tässä, miten pakettisi menevät perille. Ja suurella rakkaudella tekemäsi paketit vastaanotetaan myös suurella rakkaudella ja kiitoksella. Ja sinulle haluaisin haastaa ystävä, joka et ole ehkä koskaan ollut mukana joululapsiprojektissa, että tule katsomaan, mitä pieni apu voi tehdä yhden lapsen elämässä. Meille suomalaisille se on pieni asia, mutta näille se on koko vuoden kestävä ilon aihe ja elämään muuttavakin tapahtuma, koska he saavat tuon evankelioivan kirjonsa, jossa on tärkein sanoma Jeesuksesta, Kristuksesta ja Jumalasta, joka loi tämän maailman. Tule mukaan ja katso, mitä lahjasi saa aikaan. Tässä yksi onnellinen tyttö tutkii pakettinsa sisältöä ja ihmettelee, mitä kaikkia ihania juttuja siellä on sisällä.